Joo, tänään on 15.9. Lähettiin Sisu ja Roopen kanssa Kalajoelle päiväretkelle. Eka ajateltiin, että mentäis kiertää se Siipojoen 20 kilsan luontopolku. Tultiin se toisiin ajatuksiin, niin on tosi hyvä ilma. Se oli luvannut siis eka tälle viikonloppulle sajetta tyylin 20 milliä per päivä. Mutta onneksi ne satteet ei sitten toteutunut. Ja pikkusen eilen ainakin sateeli ja näin, mutta tänään on hyvä ilma ja tuuleskelee ja olisiko täällä plus 16 tai jotain. Tosi kiva. En oo ennen käynyt täällä Pitkäjärvellä. Oikeastaan aamulla googlasin, niin mietin, että no mihin sitä lähtis. Niin tämä vaikutti sopivalta paikalta, niin päätettiin sitten lähteä katsomaan, miltä tämä paikka näyttää. Niin otettiin tosiaan keitin mukaan, niin se tosiaan siis toimii tällä hetkellä. Kokeiltiin tuossa aamulla, niin tekaista on nuo tactical foodpackit ja kahvit. Semmonen suunnitelma tänne. Joo, siis ainakin tämä alku nyt vaikuttaa, että on vähän epäselvä, kun tämä menee niin kuin tämän autotien mukaisesti. Niin vähän on niin kuin epäselvä, että missä pitää mennä, mutta tuolla nyt oli vähän eempärä semmonen kyltti, niin ehkä sitten kun siinä lukisi vähän suuntia, niin löydettäisiin oikean paikkaan. No niin, nyt löydettiin tämä virallinen polun aloituspiste, tai siis tämä, nyt ollaan kartalla. Käydään tosiaan 7 kilsan polku. Siinä taisi joku laavu ainakin osua matkalle, niin jos siinä vaikka pitäisi se lounastauon sitten. Mutta jostain ihan oikeesti kokonaan tämmöistä tietä. No sitten mä sanon, että ei ole luontopolku elämässä. Isu sanoi, että me ollaan tiellä. Ei, mutta onko se muka sinne? Kivikankaan reitti, kun niin taas se pitempi. Mutta joo, siis jos tämä reitti on tosiaan tämmöstä, niin ehkä mä nyt sanoisin sitten, tai ehkä taisellakin niinku polkupyörällä ihan hyvä, tai sitten jos hakee tämmöstä niinku oikeesti helppokulkusta, niin ehkä sitten joo, mutta ei tämä nyt niinku ollut huono. Sanotaanko näin, että olisi tämä voinut olla huonompikin. Kyllä tämmöstä ei oo niinku se siellä Talaskankaalla se toinen puoli. Niin. Silloin käytiin siellä. Ei tiedä missä mennä, ei täälläkään tiedä missä mennä, mutta on sentään hyvä pohoi. Joo, tämä oli tää Tämä ei kuulu vähän niinku virallisesti tähän reittiin, mutta tää on tämmönen pikku poikkeama, niin käydään mä nyt kahtoon, niin saa jotakin erikoisempaa tehdä. Sinnekö ne tulee? Nyt ollaan luontopolulla. Missä muinaishauta? Siis onko se tuo kolo? Tuo. En tosiaan kyllä ihan ymmärtänyt. Onko ne näitä koloja? Joo. No mä ainakin koloja nähnyt. Niin tosiaan ne, joka katsoi viime videon, niin oli hämminkiä tämän keittimen kanssa. Ja se nyt jäi kyllä mysteeriksi, että mikä siinä nyt loppujen lopuksi oli. Että
sitten kun kotona kokeiltiin sen reissun jälkeen, kyllä siihen keittiölle tuli kaasua ja silloin siinä ei tullut sitä kipinää niin kuin tuosta napista, kun niin paino. Mutta nyt sitten kun kokeiltiin ennen tänne tuloa niin kotona, niin siellä tuli se kipinä. Mutta sitten tulitikulla sen sai käyntiin, mutta tosiaan silloin siellä reissulla niin siihen ei tullut kaasua sinne keittimelle. Niin ei vihtinyt alkaa sitten tulitikun kanssa seikkailemaan, kun se kaasupullo ympäristä haisi niin kaasulle, niin olisi räjähtänyt koko homma, en tiedä. Mutta tällä hetkellä sen pitäisi toimia, että enpä tiedä. Mikä ruoka sulla on? Pängeri. Joo. Täällä ammuta. Se setä meni sinne ja kuului laukaus. Restin peasta. Sano paljon se haluaa heittää. Joo. Joo, eli lopetan. Ei. Mä oikein tiedä paljon sinne pitäisi laittaa. No, noin. Olisiko pitänyt sekoittaa? Ei mitään taakäistä. Kunnon paukaus. Nyt me ollaan autolla. Auto näkyy oikeastaan melkein jo, niin tämä oli tämmönen reitti. Kerropa mielipide. Oli hyvä pohja kävellä. Päivärätillä Pitkäjärvellä, eikä näy järviä mailla halameilla.